if this reel would have been a 9, it would have paid so much. It would have paid so much, man. Come on, please expand. Please expand! Oh no! Oh! Please be good! Please! Yes! Full screen! Let's go, boys! Let's go, boys! Thank you for the follow, Cloudy. Let's go, mother! I've never had a full screen in this one. Should have raised 1 euro, Kevin. That's 291 euros! Holy scheisse! And now we go into the 300x part. So come on! Come on! 300x multiplier! Give us wilds, please, game. Give us wilds. We did it, guys! We did it! Oh, no way! Oh, no way! Oh, no way! No way! Oh, guys! Oh, guys! I love you so much! I love you so, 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 so much! I love you so much, guys. Hyvä. Kolmosella. Ai ai ai. No, mutta siitä lävähtää. Ai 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 ai. Eka oikeasti kunnon bonari ikinä Jurassic Parkista. Oikeastaan, jos tää ei ole tonnin voittanut, mä oon tosi pettynyt. Syljet tuo keskimmäiseen linjaan. Eikö tuo keskimmäiseen? No vitoiva siitä, niin bum. Ai saakeli, helppoa rahaa vittu. Mä haluun sen vittu white line, come on. Spittade. Keskimmäiseen. Kolmoseen. Ei. Feels good, man. Yli tonne voitto. Hello, YouTube. Tää pakko olla yli pari tonnin voitto. Pakko olla. Koska yksi tämmönen pappa tohon väliin vielä, niin se on taas tämmönen viidesen. Mut mä en oo tyytyväinen, jos mä saan sitä vaeltiin sen keskimmäisen. Spiittari kolmaselle. Kato, sieltä taas. Eka vittu me päästään enkatrikke tässä näin. Siinä meni jo enkatrikke. Pääsenkö yli 2 kilon voittoon? Rikonko vanhat enkat? Pakko on mennä rikki. Huhhuh, vittu mikä voitto. Feels good, man. Syljä. Keskimmäiseen. Ei sinne. No pääasiat sylkeä. Ja siitä niin, tää maksaa ihan sikana. Se on pakko olla yli tonni hitte. Pelkästään tää. Sieltä tuli noit mimmeikä sinne väliin niin monta. Yli 3 tonnin voitto. Meidän kierrätys on ihan lopuillaan vielä. Herra Jumala, mikä bonari, sanois muuta. Tai iso bonari, minkä mä oon ikinä voittanut. Mentiin yli tuplalla mun vanha isomman voiton yli.
Hello YouTube, my biggest win ever. Jesus. There's one more spin left. One more spin left. 1,740. Spittale! Ah, 4K at least. Kiitos Paddictoperi. Vittu mä käyn herättää muija. Muijan kommentointi yli 4 000 bonuksi oli jee, ja käänsi kylkeen. Unlucky, no white line, unlucky. Fucking Christ, Jesus, Jesus. Where are those bombs? There they are. Oh, with the 7. Oh my god, 500 bucks! Legendary win! Oh man! I didn't thought it was so much! Crazy, man! Oh! Man, that reaction on the YouTube video, that will be amazing! Cheers! Nothing. Last one. Oh, lucky last. Come on. Oh, it's probably gonna pay for call. I know it. Stop, you bastard. Oh my god. This must be fucking huge. What the actual fuck? What in the actual fuck? 10,000 fucking pounds. 10,000 fucking pounds. Holy fuck. This game's shit. I don't like it. Holy motherfucker. I'm pretty nervous purely because... Oh fuck, he's going for it. Go on. Yes! Get the fudge in there. Oh my god. Jake Fraser is literally like fucking the smuggest bastard ever right now. Yes! Oh, come on. At 10 quid a spin. Beautiful. Wow. To be honest, is this 2 grand? That's 2 grand, I'm pretty sure that's 2 grand. 2,350 pounds on the first spin.